Rakkauden raunio. Kirjoitatko sä rakkausromaania? Saako sitä rahaa? Esimerkiksi tonnin. Niin paljon, että voisi ostaa koira. Koira tulee tähän perheeseen vain minun kuolleen ruumiini yli. Sähän olet luvannut, että sitten joskus. No se tarkoittaa juuri silloin, kun minua ei enää ole. Hei, mitä ruokkaa? Mulla on sairas nälkä. No aina tämä. Miksi te aina valitatte kaikesta? Kannipalle kysyy, että onko se totta. Mitä useampi kokki, sitä heikompi se on. Herra Jumala! Nyt Erveä siitä siivoamaan. Ja sinä viet sen rullalaudan pois tuolta. Täällä on kauhea sottu. Tätä on linjattu henkilö, äiti. Jos olisi koira, se voisi nuolla sotkut. Te nyt ette pystyisi huolehtimaan edes itsestänne. Lyödäänkö vetoa? Minä en mitään vetoa rupea lyömään. Milloinkohan se isäkin tulee kotiin? No niin, miten menee? Emäntä onkin laittanut oikein muussia. Emäntä! Pelkkä Tiika vaivainen orja! Olisiko äidin verensokeri liian alhaalla? Sellaista ihminen saattaa saada raivokohtauksen. Joo, äitiä täytyy nyt taas ymmärtää muutaman päivän. Paskat sinä mitään ymmärrät. Ja lakkaa kutsumasta minua äidiksi. En minä ole sinun äidisi, Jumalan kiitos.